Moi. Nyt mä teen tän nelospuhevidin ihan sen takia, koska ne ovat hikskorissa. Joo. Maailman ihme. Ja nytten, kun mä oon tehnyt vasta uuden videon, mä voin näyttää nyt se YouTubesta oikeasta, koska se ei ole siis täällä muuven YouTubessa vielä. Sori, kun mä menen nyt pois täältä. Eli kirjoittakaa tähän, että Nellalle sydän. Niin se on tämä, eikä tossa. Tää on siis mun video. Sori, kun mä oon joutunut kirjautumaan tähän uudestaan. Mutta ei voi mitään. Niin, sitten 32 viestiä. Mitä pahaa olen taas tehnyt? Missä olit? Kotona. Ja olen 10, kun moni on pyytänyt mut tai kysynyt. Mä olen aika nuori, mutta ei mun mikään 20-vuotias pitäisikään olla. Suomessa asu. En mä nyt tarkempia tietoja. Okei. Ja Paris 11 halusi tähän videoon. Ja hän pääsi. Ei noita paras kaveripyyntöjä. Mä en vaiha mun proffaa halua Katrianne. Ja statuksessa lukee, että lähes mä olen ihana. Mukavaa, että olen ihana. Tykätään sitten siitä. Tässä on Katrianne. Ja rahaa. No, sitä on aika paljon. Ja Kriissetiina pääsee. Ei sen takia, että se lopetti arttia, vaan ihan huviksi. Hän on aina ollut pikkupiruni. Vaikka se valta pesu joutunut, me ollaan ruuduttomia. Joo. Kuitenkin. Se on paras. No ei paras, mutta sori. Jos sä haluat olla ihan oikeesti mun kanssa, niin auttakaa mua kasilevolle. Mun puuttuu enää 15 352. Ja mä pääsin koulusta. Olen väsynyt. Nyt mä voisin vaihtaa tässä vaatteet. Ja mulle saa tehdä lookkeja. Parhaan mukaan. Ja siis mun lookkeja saa myös ostaa. Mä en kiellä sitä. Minusta on vaan kivaa, kun mun lookkeja ostetaan. Mä eilen vähän shoppailin, koska mulla oli yli 1000 starcoinsia. Niitä tulee ihan itekseen, kun te kiltitautatte minua. Jos tää jatkuu vielä, että mulla tulee rahaa paljon, niin mä voin ostaa teillekin niitä toikkia. Mutta älkää alko kerjäämään, koska muuten mä en osta. Mä voisin vaan itse asiassa vaihtaa Instagramissa. No, vaihtaa vaan hiukset. Kun ei mun mitään muuta tarvitse vaihtaa. Ja mulle saa antaa lahjoja, vaikka jotain omia tavis lahjoja mä otan ne vastaan ilomielin silti. Mä en vaahdi keneltäkään mitään. Ai niin joo. Mä en muistanutkaan, että mä sain lähipäivin uudet hiukset tänä aikoina sitten, mutta mä en oo käyttänyt niitä kertaa. Eli tällaiset hienot hiukset sain. Hyvin kiehtova. Ja nyt se pääsee videoon, kuka on ne antanut minulle. Se, joka antaa esimerkiksi Eirakan, niin ne pääsee ainakin mun puhevideoihin. Mä voin luvata sen. Ja kun se olikin... Ei, se oli vaihto.
Love Janina haluaa vaihtaa minun kanssa. Katsotaan mikä on tuo arvoinen. Olisiko... Annetaan sille jotain, niin se pyörtyy. Jotain hienoa. Niin se ihmettelee. Annetaan... Onks mun 2 tuollaiset mustat? On. Silloinhan mä voin antaa nämä 2 semmoset. Historia, eli mä vaihoin Taina Helena Hilisman kanssa. Täällä saatte vähän nähdä näitä. Joo. Mä puhun nyt aika hiljaa, koska mä pääsin vasta koulusta ja vähän väsyttääkin, mutta olen tehnyt tietenkin läksyt. Ai niin, lemmikki pitää hoitaa. Ja Fame-paketit pitää avata. Mä yleensä unohan nämä Fame-paketit. Niin, nyt on Famet saatu. Joo. Ja mun huoneesta tykätä. Mä tykkään niistä, jotka tykkää mun huonetta. Juuri. Hilla totteli minua, joten hän pääsee videoon. Jos mulla on lääkeilteen, niin pääsee videoon. Varsinkin jos joku antaa jirkkoja tai jirkan, niin se pääsee vielä niin sanotusti paremmin siihen videoon. Sitä esitellään kauemmin ja muutenkin. Näytetään mitä sillä on, mitä aarteja ja sille. Ja sit mun saa katsoa lyhiksi. Mä aion lähipäivänä. Mä aion aloittaa uuden sarjan. Mut jos mä toivoisin, että auttaisit sen keksimistä. Mä en keksi niitä ihan tolleen vaan. Sitten tästä tulee aika pitkä, mutta eihän se varmaan teitä haittaa, jos teillä on aikaa. Voitte laittaa pauselle, ja sitten katsoa myöhemmin, jos haluatte katsoa. Mut ei tästä tuu mikään tosi pitkä, sen me voi luvata, ettei mikään tunnin video lähelläkään. Joo, sitten mä voisin shoppailla itselleni vielä jotain. Kun rahaa mukavasti. Profiilissani viesti. Voitko olla Kaamu? En mä ole ihan varma. Kyllä mä voin jossain vaiheessa olla. Kunhan vaan sä pyydät mua. Mä voin olla Aprin Kamu. Life mä aloitin. No kiitos. Haluan olla sun Kamu. Mä oon katton sitä. Okei. Voitko olla mun Kamu? Mä rakastin sun videota. What? Pyysin sua Kamuksi, mutta et oo vielä hyväksynyt. Pidän siitä. Shishaki Ranna. Mä voin olla myös sun Kamu. No, mä oon jo sun Kamu. Vastaan. What? Joo, mun piti shoppailla. Unohtuu niin helpot kaikki. Mä shoppailin heti teille toikkalahjoja, kun mulla on sen verran rahaa. Mutta älkää kinutko, niin kuin aikaisemmin sanoin. Mitä mä voisin ostaa? Nämä hiukset. Mä katon vielä. Joo, nämä hiukset kyllä. Olen aivan varma. Mä ostin uudet hiukset. Joka maailman ihme varmasti, mutta sanoin vaan. Soikku 136. Onnea, sinä sait vipin. Onneksi olkoon. Katsotaan mikä tuolla riivaa. Katsotaan mitä hän on sanonut. Että voitko ottaa mun, kun en oo ikinä näet. No anteeksi kun mä en huomannut sun viestiä.
Janikaa, siis tuossa lopussa on 3 aata, niin haluaa kovasti tähän videoon ja pääsee nyt siihen. Ei mulla ollut muuta, että moi. Auttakaa mua rahassa sekä keksimään uutta sarjaa.